Eikö me voida aloittaa? Kiitos Olli Keituri, että olet With Miska podcastissa. Tuossa oli just hyvin lentokoneääni, mä ajattelin, että se on ääni efekti. Tähän siis kiitos, että olet vieraana täällä. Kiitti, että sain tulla. Kiitos kutsusta ihan tosi mielellään. Tämä on ihan mahtavaa, koska mähän en sinusta siis tuota, enää minä paljon mitään tiedä. Meillä Junkun... on vähän ehkä sama tilanne sen suhteen, että tiedämme jotain. Niin, kun mä oon ollut, siis, mä oon ollut sinun podcastissa vieraana, mutta sä et ollut paikalla siinä. Taisinpas olla silloinkin ulkomailla. Niin, eli, väärä. eli, kerrotko siitä sun podcastista? Sen nimi on Meininki Paja. Joo, tai siis sehän on minun ja myöhäisen teemu, mutta tota, niin, se on sisällön tuottajille tarkoitettu podcast. Siinä sitten yritetään teemun kanssa antaa, antaa tuota, niin, vinkkejä ja vihjeitä aloittelijoille ja kertoo ehkä mikä meillä on mennyt matkan varrella pieleen ja miten tota, ala Suomessa toimii ja sitten sellaisia, meillä on tietysti vieraita sitten alan sisältä sekä musiikin että sisällön tuotannon parista niin kuin ylipäätään. Joo, se oli tosi kiva, kun mä olin siinä Teemun ja sinun vieraana ilman sinua, niin Teemulla oli semmoinen vähän niin kuin opettavainen ote, että on, jos mä niin kuin kerron jotain asioita, niin sitten se myös otti tälle yleisön kontaktia ja sanoi, mm. siinä jotain. Onko siitä, onko siitä tullut minkälaista palautetta? Pelkästään positiivista, mikä on tota niin, niin hirveän tärkeää. Meille sitten saatiin öö, Bisonin Eve Särkenteen jaksosta sellaista palautetta, että puhuttiin vähän tahattomasti päälle, mutta tietysti kun oltiin vähän innostuneita, niin sillehän siinä pääsi käymään sitten. Mutta otimme tästä opiksi. Mutta siis Eve varmaan, eikö se ole tämmöinen ihan nimi, että tuliko katsojia sille sitten? Joo, siis joka jakso on saanut itse asiassa ihan hyvin, mutta tota tietysti toivottaisiin lisää. Että. Niin. niin, mitä sanoit äsken, että tauolla? Öö, siis e, meillä on jaksoja, mutta tota, Teemukin on tietysti kiireinen ja minä olen ollut ulkomailla nyt tota, niin käytännössä koko kevään. Niin, tota, ö, täällä. Täällä ö, Puolassa, Hollannissa, Liettuassa, milloin missäkin, että tässä on nyt ollut vähän kaikenlaista turbulenssia. Niin, niin tota, tota, jaksoja on, vieraita on, meillä on sovittuja vieraita tulossa, että tota, kun vaan saataisiin nyt hommat, hommat tota, niin taas käyntiin, niin kyllä jaksoja tulee. Että. Minä muistan niin niin, siis mehän emme saa siitä oikeastaan rahaa penniäkään, niin me ei ole pakko tehdä ihan oikeatakin töitä, se on vaan realiteetti. Niin, niin se, niinhän se tuntuu olevan meillä kaikilla <coughs> tämä tilanne, sen suunta. Niin, tuota, mutta minun mielestä, kun mä Teemukossa juttelin silloin alussa, niin teillä oli aika semmoinen, te lähitte sille hyvin ammattimaisesti, koska mä teen eka jakson sille, että kotona ja parilla mikillä nyt vasta siirryin tähän videohommaan, mutta mm. teillä oli heti monta kameraa ja kaikki näyttää hyvältä. Joo, se oli tota, niin, yhteisellä päätöksellä tuumatti, että jos tehdään, niin tehdään nyt sitten kunnolla. Että se toki oli sellainen korona-ajan niin sivutuote, mutta tota, niin, niin, öö, jos meillä nyt jotain annettavaa on, niin päätettiin tehdä sitten niin kuin sille, että annetaan sitten sellainen kuva, että tätä tehdään tosissaan, vaikka ihan patirvissä tehäkään. Niin. Minkälaiseksi on, siis niin kuin sanoit, että rahaa ei tule, mutta minkäla, Minkälaisilta toiminnalta se on vaikuttanut? Että kannattaako teidän jatkaa, aiotteko? Kannattaa. Mutta se tota, on just se, että kun Teemu on tietenkin Helsingissä ja minä Lappeenrannassa. Niin se... Ai sä asut Lappeenrannassa? Joo. Okei. Okay. <laughs> en mä <katso> tiedä. <laughs> niin. siis Helsingistä olen syntyjä, mutta tota, Lappeenrannassa on asunut vuosia ja vuosia. Jo, niin. Se tietysti asettaa sitten aina sellaiset haasteet, että meillä on aina niin nauhoituspäivät ja, ja, ja tota, niin. Tehdään aikataulut vieraiden kanssa, että tehdään tyyli viikonloppu kerrallaan. Tai, tai sitten jos on jotenkin hankalampi aikataulu, niin mulla on semmoinen työ, että mä voin siitä tota, niin ottaa vapaata ja mennä Helsinkiin tekemään näitä. Niin. Että kyllä meillä niin kuin kaikessa tekemisessä Teemun kanssa on niin kuin kaikki pelissä tai ei oikeastaan mitään. Ei mun mielestä kannata puolivalolla niin tehdäkään. Niinpä. Mistä te tunnette? Tai siis kerrotko, niin, kuka tämä Teemu Myöhänen on? No mä tiedän, mutta kerron Teemu Myöhänen on Karma Median totani, omistaja, erinomainen valokuvaaja, öö, kuvaaja ylipäätään, tuottaja. Teemu on mahtava, Teemu on piinkova ammattilainen, niin kuin minun mielestä totani, niin, tuossa audiovisuaalisessa kentässä hän on myös niin Delta Enigma-yhtyön basisti joka työllistää häntä myöskin. Niin, mä näinkin Facebookista tai jostain, että minkälaista musaa se on? Siis rockihan se on, mutta onko se? Se on sellaista, tota, niin, miten minä nyt sitä kuvailisin, siis sellaista niin kuin, menevää, menevää tota, niin, rockin ja metallimusiikin sekoitusta. Vähän, vähän him-tyyppistä ehkä. Niin, kun Teemu on mun mielestä vähän niin kuin nu-metallmiehiä itse. On, on pystynyt olemaan samaa mieltä Teemona, anteeksi, <laughs> mutta siis tota joo. Mutta siis koska tota... kun se vetää niitä aina someen laittaa niitä lauluja, niin oh. vitsit, se osaa haluaa tosi hyvin. Mä haluaisin osata laulaa yhtä hyvin kuin Samaa teema. mieltä mä äärimmäisen tota, niin katkera, että niitä osaa, mutta tota, hän on hyvä siinä. Eikö se osaa yhtään laulaa? Osa muuten samalla lailla. Niin. No tässä tulee, kata, kun mulla, mulla, on vaikeuksia laulamisen kanssa, niin jos sä jonkin verran osaat laulaa, niin voisiko se treenaamisella se sun laulutaito Kyllä, parantua siis, huomattavasti. Totta kai, että tota, sitä varten on lauluopettajiakin ihan niin no mainostetaan nyt Strömmeri Saraa tässä, kun kerran on täällä, niin tota, Sara on siis niin kuin tuollaisen niinku, lauluopettaja, laulutekniikan opettaja ja tota, niin, niin just tällaisen niin kuin örinen tai tällaisen huutolaulun, puhutaan sellaisesta, niin. niin tota, että, pystyy niin sitä tekniikkaa harjoittelemaan. Örinän tien ja huutolaulu, niin, anteeksi kun mä keskeytin, niin huutolaululla siis joku Axel Rose ei, siitä ei siis se, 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 ihan sellainen, tiedätkö, tota, niin, niin Dimu tai tällainen niin kuin syvä kunnon. Siis tämä. <tri> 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 niin, Niin, Sara, anteeksi. Joo, siis häneltä. Et on, ei Suomessa ole kovinkaan montaa sellaista opettajaa, mutta hänpä on. Eli se on Strömmer Vocal Coaching siinä kohtaa. Ja se opettaa nime, on erikoistunut myös No. Ördäyk. Eikö se ole ördäystä? No, puhutaan nyt ördäämisestä sitten. Niin. <tulisella> te... on se ehkä sitä, että ollaan jossakin kaljapussikourassa. <tulisella> niin minullekin, mutta joku käytti tuosta sanaa ördäys. Minusta se on hauska. On. Mutta mikä tuo örinä? No siis itse puhun niinku huutolaulusta, niin, niin, mutta sekin on sitten taas, että on growlia ja sitten on screamia ja sitten siinä on niin erilaisia, että miten se ääni tuotetaan, että onko se matala örinää, onko se sellaista niin kuin missä niin joku nuottikin niinku vaikka staminan hyrdellä on, että se ei ole sellaista niin kuin... Mä en muista miltä Kyllä mä staminan siis tiedän, on, mutta siis en. Se sellaista, Niinkun että siinä on, siinä on selkeästi niinkun ihan nuotti siinä niin kuin, Se ei ole sellaista niin matalaa. Itse puhun tällaista niinkun tyhjenevän viemärin äänestä, niin jos on oikein joku grindcore <coughs> meili. Niin sehän on sama kuin kaataisi vettä viemärin. Se kun korina käy. <coughs> mutta siis sitä se on. Niin, niin, siis sä käyt tällaisella coachilla? Öö, meidän piti Teemun kanssa mennä meidän vieras niin erikoisjakso Saran luokse, mutta Sarallakin on nyt, tota, niin, hänestä on tullut äiti tässä välillä ja sitten tota, niin, niin, muutto on käynnissä pari aikaa ja kaikkea tällaista, niin tehdään, tehdään erikoisjakso heti niin kuin keritään, että mennään yhdelle Saran tunnille ja tehdään siitä sitten vierasjakso. No tuo on hyvä ja varmaan siinä näkyy myös, kun te... Se opetustilanne tai laulutilanne, ajatteko te sen taltioida? Joo, kanssa. kyllä, mun mielestä se ehkä antaisi parhaat eväät siihen, että ihmisiä tietysti sitten meidän tapauksessa kiinnostaa, että millä kuvataan ja, ja minkälaiset mikit meillä on ja muuta. Että meillä on muistaakseni siitäkin taitaa olla jo jakso niin varastossa. Että editointi on se, mikä sitä aikaa vie ja se on vähän silleen, että kun meillä ei kummallakaan nyt oikeasti ollut yhtään aikaa. Niin. niin on nyt oltu vähän aikaa totani, pois kentältä, että vanhoja jaksoja toki on, ja niitä kuunnellaan, mutta. leikkaat säkin vai Teemu? teemu on valitettavasti siinä osassa, että mulla on sitten niinku ihan <coughs> täystyö kestää niinku kaiken muun kanssa tota, niin, aisoissa, että totani, niin sen takia Teemu oli meille harkkari löytänyt, että josko hän sitten ryhtyisi tekemään niitä editointihommia. Teillä on nyt harkkari? Näin, vai tulee? Näin, siis meillä on nyt harjoittelija että tota, mä en olisi häntä henkilökohtaisesti ehtinyt tapaamaan vielä, kun mä ollut täällä Amerikan Yhdysvalloissa. Niinpä. Jos vielä palaan tuohon lauluun, kun sä sanoit, että sä osaat, että jonkinlainen laulu mm. laulutaito on, niin olisiko sulla sitten halu kehittää siis tällaiseksi? Eikö se teema vetää sille oikein korkealla Juu, juu. Siis kyllä. Se teema oli siis losissa täällä, se mm. demonstroi autossa sitä ja mä olin positiivisesti katellinen. Joo, hänellä. ei kyllä, no, äh. Itse pystyn kyllä laulamaan kovaa ja korkealta tällaista niin kuin, tota, mm, power metal-meininkiä. Niin. Se on enemmän minun juttu kuin sellainen matala yrinä oikein. Et se ei ole vaan ikinä oikein niin kuin tarvinnut, ei edes niin tota, karaokeessa käyn silloin. Tänne. Mitä mit, Onko jotkut tietyt biisit siellä? No, siis, tämä ei liity tähän laulamisasiaan mitenkään, mutta Toto Afrika on, on kyllä kestosuosikki. Meillä on tämmöinen porukka, joka, joka fanittaa Toto Afrikaa ehkä maailman eniten. Nyt on, sä oot Toton kotikonnuilla täällä Kyllä, on hienoa. Haluan mainita Antti Hyyrysen Stamina-orkesterista. Hän lensi tapaamaan tota, niin, tuttava pariskunta Svinhuvuudeja, kun he asuivat Johannesburgissa Etelä-Afrikassa. Ja hän meni karaokella olemaan Toton Afrikaa Afrikassa. Oho. Se on kova juttu. Oliko hyvä vastaanotto varmaan? Oletan, että tuli. Ai vitsi. Tarina, tarina niin. ei kerro, mutta tota, niin, olettaisin, että olivat olivat tota tyytyväisiä. Niin. Onko, onko meininkipaja jotain muutakin kuin se podcast? Öö, mahdollisesti tulevaisuudessa. Meininkipaja niinku tuottaa kyllä sisältöä myös YouTubeen, mutta katsotaan mihin se, siitä, mihin se siitä paisuu. Meillä on kyllä idiksiä, mutta kun meillä ei oikein ollut aikaa vielä toteuttaa, että toivottavasti on nyt ihan tässä lähitulevaisuudessa. Niin. Eikö te, Teemuhan on Kuopiosta ja se muutama vuosi sitten, tai siis siellä pyöritti tämmöistä hommaa ja muutama vuosi sitten tuota, mm, kyllä. muutti Mistä, Joo. mistä te tunnette? Eli mulla on Teemun ensimmäistä kertaa tutustuttu turmioketilöiden musiikkivideon kuvauksissa ihan sattumalta. No. Se oli muistaakseni 2017. Teemu aina niin kuin muistaa sen. Minä en muista mitään. Mutta tota, niin siellä meillä sitten sattui olemaan niin kuin Suhteellisen samanlaiset tota, noin, noin, niin kuin roolivaatteet. Ja sitten tuli niin kuin puhetta ja teemulla. Minkälaiset? Ne oli tällaiset neonkeltaiset liivit. Siellä oli niin kuin, kyberpunk teemana. Niin. Ja, tota, meistä sitten jotenkin tuli sellainen kun siellä. Teemulla oli sitten tällaiset niin kuin jotkut kuulokkeet, niin kuin sullakin on päässä. Mutta siinä oli niin kuin läpinäkyvä tämä Panta-osa. Niin mä sanoin sitten Teemulle, että toi olisi kyllä... Niin kuin... Panta on muuten parempi, koska sankahan on silmällä siis. e, ni, se Sä no, sanoit Panta. Joo, no ehkä se on Panta. Mutta niin. siis se oli sellainen, että siinä oli niin kuin kaksi näitä sankoja. Ja sitten tota, mä sanoin Teemulle, että eikö toi olisi hurjamman näköinen, että jos sen niin tähän eteen. Niin. Ja niinhän se sitten oli. Ja se, se jäi lopulliseen versioon. Että tota, siitä se sitten lähti. Ja sitten äh, erinäisten projektien merkeissä sitten nähtiin uudestaan. Ja uudestaan. Ja sitten meillä jotenkin klikkas heti ja päätettiin, että nyt ryhdytään tekemään jotain yhdessä. Ja niin sitä sitten ryhdyttiin. Tässä on nyt tulossa. Onko Turmion jotenkin sieltä Itä-Suomesta? Kuopiasta. Kuopiasta? Niin, kun mä oon siis Iisalmesta katasi. Ah, okei. Okay. Siis joo, tota, mulla menee historia heidän kanssaan sille vähän pidemmälle ajalle, että Ihan ensikosketus oli Teurasta ja Single 5 markkaa Lapperan Antilan top 10 osastolta ja ne oli ne niin huvittavia, että tota, niistä piti oppia lisää. nyt sitä sitten ollaan tehty yhdessä vaikka mitä. Miten pääsee fanina tai sanotaan musiikin ystävänä niin Turmion kätilöiden musiikkivideo? Öö, no tässä kohtaa varmaan Rauli on tota, niin, niin, siis, niin, niin, Hän on ollut kyllä silleen... Öö, varmanakin ohjaajana, että tota, silloin niin poskettomia ne ideat ja ajatukset niihin, <laughs> niin, että jos ei, jos ei ole häveliäisyydestä tietoakaan, niin yleensä kyllä tota, niin pystyy pääsemään. Että Rauli on aika aktiivinen somessa, jos sillä jotain projekteja on. Niin se on se musavideo ohjaaja. Vai Joo. onko se tota, bändin jäsen myös? Ei, kun hän on, hän on nimenomaan ohjaaja. hän on tota, niin tuttu myös salatuista elämistä. Ja, taitaa olla nykyään vielä käsikirjoitustiimissäkin. Salkkareissa? Ja, joo, mutta ei näyttele sinä Mahtavaa. Joo, minä olin salkkareissa, ää, ootapa nyt, 22 vuotta sitten. Onko puoli näin? Vuotta. Onko näin? Joo, mä olin siis puoli vuotta istävä. Mä olin Keijo Keke Naukkarinen, mä olin Barbaarin tarjoilija. Mahtavaa. Siis tota, mulla on vähän semmoinen vika, että pitäisi katsoa telkkaria. Mutta kun Varsinkin et... salkkareita. Ei, mutta kun siis kun en katoa. Siis mulla on, mulla on noin maksu, noina, mitkä nämä nyt suoratoista palvelut. mulla menee jossain vaiheessa maku niihin mainoksiin, kun niitä tulee siis koko ajan täällä etenkin. Niin. Mm. Et, tota, ei mulla, niinku, mua ärsyttää, että katkee se niin kuin katselukokemus siihen jatkuvaan niinku, mainosvirtaan. Mutta pitäisi tota, katsoa enemmän ihan noin niinku, ammatillisessa mielessä. No mulla on vähän sama ongelma. Mä en hirveästi kato. Mä tuota... Just mietin, että YouTubehan saa nykyään maksullisena ilman mainoksia. Mm, joo ainakin varmaan Suomessakin, että paljon, eli oliko se kympi vai oliko se viisikymppiä, mä en muista. Että siihen minä ehkä voisin sijoittaa. Meillä on, Teemu jotenkin, muistaakseni sitä vastaa, että YouTube Premium, mulla on yhdellä ystävällä se, taisinpä itsekin koittaa se jonkun ilmaiseksi, ei se sitten vaan, mutta mä oon vuokrannut elokuvia sitä kautta ja se oli kyllä hyvä juttu. Joo. Muun muassa niin Clint Eastwoodin jotakin vanhoja löytyy sieltä ja ne on ollut kyllä niin kultaa kalliimpia. Niin, että niitä ei muualta meinaa löytyäkään. En mä ainakaan. Ja sitten tota, niin, niin, tiedätkö Eastwoodin ajattomat klassikot, mies San Fernandosta ja Lällärit lako, jossa hänellä on tämä orankia aina matkassa. Muistan sen kuvan, mutta siihen se jää. Siis aivan Aivan mahtavaa. Siis, että kun olisi päässyt tuommoiseen projektiin mukaan, niin se olisi ollut mahtavaa. Siis se on niinku aivan käsittämättömän hyvä elokuva kaksikko. No se, sehän pitää katsoa. <laughs> Suosittelen, siis se on kyllä. Siinä on tota tämä huonoinen moottoripyöräjengi Black Videos. Niille, niille, niinku aina, ne, aina tota keuli ihan hulluna ja sitten aina niille käy köpeellisesti. Ne ei ole naisia suruhunnuissa. Ei, ei voi, aiku olisivatkin, mutta kun ei. Ne on sellaisia tota, vähän pyyleviä ja huonokuntoisia äijäretaleita, mitkä aina luulee testää vähän liikoja ja sitten se sitten vähän kostautuu. Eli se ei viittaa niin naisiin, siis leskiin, vaan se viittaa siihen hämähäkkiin. he aina niin kuin katoo, että, että me olemme Black videos, että meidät tunnetaan katsomaan, että nyt kannattaisi niin pelätä. Sitten aina rupee pölyisiä joka ikinen kerta. No niin. Suosittelen katsomaan, siis se on aivan, aivan mahtava. Minä aion katsoa ne, molemmat. <tum> Tämä on nyt haaste. Hyvä, kaikille. Hei, sellainen kysymys, sä mainitsit tuossa, just ennen kuin alettiin pyörittämään jotain, että TikTokissa pitäisi tai. Siis puhuit podcastistesi, mm. ja te olette YouTubessa ja kaikilla muilla alustoilla, mm. eikö näin? Mutta jotenkin sanoit, että TikTokissa pitäisi olla. Kans. Mikä sun suhde TikTokia? on? Mulla on TikTok. Mä oon sen aloittanut tuossa ihan vähän aikaa sitten. En ole mitenkään erityisen aktiivinen. Enkä ole, että Instastorit on varmaan se, mitä minä käytän. Ja tosi harvoin postaan Facebookikaan. Mitään. Jotenkin tuntuu, että TikTok on mennyt silleen, että se olisi tuollaisena jakoalustana, niin tavoittaisi eniten ehkä. Niin. Ja äh, kun minun niin kuin tuo sosiaalisen median... Niin kuin, äh, tuottaminen, niin se perustuu ehkä tuommoiseen lyhyeen johonkin huvittavaan videoon, semmoiseen S-huumoriin. Niin, S-huumori, niin, en niin, ole kuullut tuolta sanaa, siis mutta se kuulosti. Niin, tiedätkö, että semmoinen lyhyt videopetkä, missä tavallaan se tapahtuma on ja sitten tulee se niin kuin, että se jana on hirvittävän lyhyt, mutta niin. siinä saadaan tiivistetysti niin koko vitsi kerrottua. Kyllä. Se on, yleensä se on tuollaista tilannekomiikkaa. Niin. Että joko se naurattaa ihmisiä tai ei, mutta se on niin sellainen tietke, että nyt syötän tästä näin. Ja, ja sä laitat Instagramiin stories. Joo, storit on melkein se mun juttu, että ei mulla oikein. Se on jotenkin vain jäänyt. Et pitäisi siihen TikTokkiin enemmän perehtyä, että nykyään niin kuin tuntuu, että kahdeksanvuotias osaa tehdä ihan uskomatonta sisältöä sinne ja itse on sille, että miten helvetti ei tää niin, kuin onnistu. niin ne on aika hurjaa ne, tota, ne editointiohjelmat, mitä nyt te... Niin. Siis mitä ne ominaisuudet. Niin, Eiköis. siis että kun siinä on just, että tota, loputtomasti voit niitä niin kun, pätkiä niin kun, muokata ja siihen liitä musiikkia, tekstiä, efektiä. Siis, Ehkä sehän ei maksa mitään, se vaiva vaan. Mutta kun itselle niin ei jotenkin. Ei tule vaan vietettyä puhelimen kanssa niin paljon aikaa, että, niin kun, että pitäisi enemmän, sanotaan näin. Niin, mutta ei, että on asioita laittanut meille Ei olla vielä. Meillä oli siitä yhdessä jaksossa puhettakin, mutta tota, jotenkin sekin on vaan, että kun tuntuu, että meillä ei kummallakaan ole aikaa. Niin. Mulla pitäisi olla ihminen tämmöisiä. Niin. Niin mikä sulla tuota, mikä sut, nyt ollaan siis Los Angelesissa. Juu. Silloin kun mä kävin vieraana, oliko se vuosi vai pari sitten, oliko se viime kesänä, niin mun mielestä oli Suomessa. Mm. siis, että sinut maja, niin, no siis, eipä silloin väliä, mutta toi, se kysymys, että mikä sut toi Amerikka? Öö, eli päivätyöt toi Amerikkaan. Mikä sun päivätyö on? Mun päivätyö on tota, niin, niin periaatteessa korjausteknikko. Ja alana on kestomagneettisähkömoottorit. Mutta tota, täällä mä olen nyt, niin kun, täällä kävin asiakaskäynnillä ratkomassa yhden ongelman, kun satuin olemaan tällä manterella. Niin tulit Los Angelesiin nyt Ju. kuinka pitkäksi aikaa? Eli mä oon nyt ollut viikon täällä ja huomenna lennän Coloradoon takaisin Longmonttiin. Niin siis... Öö. Sanotko vielä, kestosähkömagneettimoottorit? Kyllä. Mitä ne on? Öö, Teslasta löytyy, öö, nosturista löytyy, eli se, se, voi olla tota, niin, niin öö, sähkömoottori siis. Juu, Joo. Sillä voi generoida sähköä tai sitten sillä voi niin ajaa hybridit ja sitten sillä voi ajaa jotakin autoa tai muuta. Eli niin kuin, työnantaja on Ranfos moni muistaa patteriventtiileistä, mutta se on aika paljon isompi firma kuin se. Eli tota, niin, niin, ö, sähköistäminen on yksi segmentti. Joo. Ja ö, on nyt niin, ku, kohta viisi vuotta ollut talossa. Ja tota, niin, niin, teen siis niin, niiden sähkömoottoreiden mekaniikkaa ja sitten vähän koulutaan uusia ihmisiä näihin, näihin hommiin ja kaikkeen. Kaikkea mitä sen analysoin jos tulee vikoja, että mikä mahto mennä pieleen ja kaikkea tämmöistä. Te ette valmist valmistatteko te myös Kyllä, niitä? mutta se ei ole enää. Itsekin olin tuotannossa ennen kuin aloitin ja kävin koko sen tuotantoprosessin niin kuin läpi ja sitten rupesin tekemään niin kuin tota, tuotekehitysmekaniikkaa ja sitten sitä niin servisen mekaniikkaa. Ja nyt olen niin. ihan puhtaasti servisen mies. No, pelastaako sähköautot maailman? Öö, ei yksinään. Ö, mutta se on hyvä vaihtoehto. Eli mun mielestä se on niinku, tosi paljon näkee tuolla somessa sitä suolaamista niinku siitä akkuteknologiasta ja muusta, että siellä pienet lapset Afrikassa kaivaa, kaivaa tota, niin kapitalistien sähköautoihin akku tavaraa, mutta ö, aika moni meistä tuppaa unohtamaan sen, että tota, niin, miten meidän matkapuhelimet, tabletit, läppärit, kaikki muu, niin ne akut käyttää ihan niitä samoja, samoja niin. metalleja että tota, niin, öö, se on yksi vaihtoehto, että ennemmin niin, että ei se niin kuin, tota, Suomessahan on nyt kai testivaiheessa kaksi jo tota, niin tämmöinen suolarikkiakku, joka ei sitten tarvitse niin kobolttia eikä litiumia eikä näitä niin kuin arvokkaampia metalleja, ja se käytännössä pystyy nyt jo samaan kuin litiumioniakku, mutta tota, sen lataussyklejä on niin kuin vähemmän. Eli se ei ihan pysty samaan vielä, eli se akun niin käyttö käyttöikä on pienempi. Joo, mutta tuohon on sellainen, että se vaan pitenee ja pitenee, kun se kehitys o, paranee. Että, tota, niin, niin, että, se akkuhan nyt tuntuu se suurin kiro olevan kaikille, ja, mutta tota, onhan me ei jotain tehtävä, sanotaan tälle. Että ja, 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 meidän tapauksessa, kun se ei rajoitu niinku pelkkiin autoihin, vaan sehän on niinku, esimerkiksi tuollaiset niinku laivat, tavarankuljetus, ihmisten kuljetusalukset, niin. kaivosteollisuus, kaikki tuommoinen, eli se säästää ja vähentää niin päästöjä sillä sektorilla tosi paljon. Niin. Et muistaakseni meillä on Aasiassa näitä tota, jokilauttoja, niin olisiko se ollut 20 000 tonnia vähemmän niin päästöjä tolleen vuoteen, että heilahtaa. Kun ne säh niin. meni sähköiseksi. Vielä tuohon palaan tuohon rikki -akku. Mikä se oli rikki? Suolarikki. Sitten kun tuon saa paremmaksi, niin eikö tuo ole todella Huima kehitys. On. Et sen takia sitä tuskin mainostetaan missään, kun se on tosiaan vielä testivaiheessa. Se, se on ihan jokaisen löydettävissä. Se on kai kauppalahja-artikkeli taisi olla ensimmäinen aiheesta. Eli Käytännössä siis se on niinku tuollaisen, eli siinä on suolaa, hiekkaa, kaikkea tätä, näin, ja sitten on joku tota, niin, niin, aktivaattori siinä. Et se niinku, tota, ö, kaikkea sitä saadaan niinku merivedestä, ja hiekkaa nyt saadaan vaikka merestä, jos halutaan. Ja se, se sähkö pysyy siellä? Pakko sanoa, että akustot ei ole ihan muu erikoisala, mutta tota, niin, niin niin. tuntuu toimivan. Et se, on, tosiaan, ei se, se, ei olisi mennyt niin se ö, testaus näin pitkälle, kun se on käyttötestissä jo. Että, tota, et se, ö, tarkoittaa sitä, että montako kertaa se akku voi niin ladata tyhjästä täyteen. Ai niin, ei nopeus, vaan toi syklimäärä. Yes. Joo. Niin tota, se on nyt se, missä se niinku vielä häviää, mutta tota, uskosi, että sekin korjataan. No onpa hyvä. On. Siis... Tu tuntuu, että... Niin, mitä olit sanomassa? Ei, siis niinku, että, että olen kuullut tämmöisen vähän salaliittoteorialta haiskahtavan jutun, siis, mutta ihan tuntemattomalta ihmiseltä vielä. Niin. niin tota, että aikanaan, kun sähköautohan on hirveän vanha keksintä, niin. niin tota, että nämä olisi nämä öljyyhtiöt ostanut kaikki akkupatentit niin kuin silloin pois. Ja, ja, ja tota, ei muuta kuin kansi kiinni ja johonkin säilöön, että saa öljyä pumpata kaikessa rauhassa ja ajella, ajella tota, niin polttomoottoriautoilla. Mutta tota, niin, niin, kun itse miettii, niin voi sinne niin kuin joku perä ollakin, koska että siitä minä täytän 40 joku sen viikon päästä, niin minäkin olen niin nähnyt tavallaan tämän niin internetin matkapuhelimien kehityksen kaiken tämän. Niin kaikki on mennyt ihan huimaa eteenpäin, mutta akut ei oikeastaan ole. Litiumiooni-akku on aika vanha keksintö kuitenkin. Että miten se on mahdollista, että se junnaa paikallaan, mutta kaikki muu kehittyy. Niin. En tiedä. <laughs> mutta, tota, niin. mutta, jossain se tuntuu sakkaavan se akkuteknologia niin. kuitenkin että en nyt heitä mitään epäilyksen siementä tässä, mutta tuota itseä ihmityttää. Miltä se näyttäytyy tämä Elon Musk ja koko tämä Tesla fiilistely, kun se jotenkin edustaa jotain sellaista uutta aikaa monille? Mm, kun niin niin kuin... Henkilönä vai, vai brändinä? Ehkä siis Tesla touhu enemmän. Äh, Joo. No tota, Tesla on nykyään vähän niin kuin iPhone ehkä, että se tuntuu olevan enemmän sellainen mun mielestä statussymboli. Niin. Että, että tota, niin kun meillä on niin sähköautoja oikeastaan joka lähtöä, mutta se tuntuu edelleen olevan se ykkösnörkki, että jos minä ostasin sähköauto nyt, kyllä Teslakin kelpaisi, mutta tota, mun mielestä se ei laadullisesti ole niin hyvä, kun annetaan ymmärtää, että kyllä Porsche aika olisi minun valinta. Mikä Porsche? Taukan, eli t a c a n okay. se on tota, Siinä on vieläpä 800 voltin latausjärjestelmä, eli saat niin kuin, suunnilleen 8 minuutissa saat 200 jotakin kilometriä lisää kantamaan siihen. Se alkaa olemaan jo niin semmoinen, että juot kahvit, niin taas pääsee Helsinkiin. No toi on ihan hurja. Ja. Mä luulen, että ne on paljon pidempiä. On, jos ei ole sitä superlaturia, mutta tota, niin, suomalainen Kempover tarjoilee lahesta nykyään, niin niillä on niitä superlatureita. Sehän sehän taas tota, niin, taisi listautua tässä joku aika sitten ja tekee, tekee, aika napakkaa tulosta. Minun tämmöinen mihinkään perustamaton näkemys, että en tiedä milloin pitää siirtyä tai pitääkö siirtyä, mutta ainakin, että nuo kaikki polttomoottoriautot kannattaisi ajaa loppuun. Että tuntuu, että siinä tulee eniten päästä, jos niitä toimivia autoja Tuota, vai, niin, mutta, vai mitä sä oot mieltä tästä koko, siis puhutaan niin paljon, ja se niin, kerrankin on ammattilainen joo, mä oon asia. yrittänyt itse niinku välttää sitä ihan viimeisen saakka, kun sehän on, sehän on loppujen lopuksi yksilöstä kiinni. Ja, että välttää mitä? Ö, niinku, ylipäätään sitä eipä siupas väittelyä. Niinku, niin. kaiken, niinku, että minä teen niinku parhaani sen asiaa eteen, ja se, tietysti jokaisestahan se lähtee se että mitä me tämä niinku, maapallo eteen teemme. Niin. Että ei mullakaan mikään uusi auto Mä pärjään sillä, eikä se nyt loppujen lopuksi niinku kuluta mitenkään älyttömästi pensaa. Niin se... Vaihan se jossain vaiheessa, vaihdanko sitten hybridiin tai johonkin, niin en osaa sanoa vielä. Tiedät, tiedätkö tästä, kun jostain luin, että sähköauton valmistamispäästöt ovat iso, että ne on niin, niin isot, että se. Ei ole niin hyvä. Vaikea sanoa, että olisi kiva nähdä ihan sellaista niin kuin, todellista dataa niin kuin, tavallaan sähköauton ja sitten polttomoottoriauton niin koko elinkaaresta, että mikä se sitten on se lopputulema, kun tuodahan meille hedelmiä Maltamerten takakin, että niin kuin, onko se käynyt sitten että, että mikä, onko meidän kulutustottumukset kestäviä, sanotaan näin, niin kuin ylipäätäänkään, että Suositaan veganismia, mutta sitten meille tuodaan kuitenkin hedelmiä jostakin valtamerten takaa, että eikö lanttuja nauris kelpaa. Tai niinku, eikö lanttuja nauris niin, kelpaa? Niin, että tiedätkö, että pitää saada spiruliinaa ja avokadoja ja mitä näitä on. Niin. Niin, niin en tiedä. Kun en tiedä asiasta tarpeeksi, niin mun on hirveän vaikea. Niin kuin, en voi tuomita, mutta en voi puhtaasti olla puolestakaan. Että kaikkihan meidän on kuitenkin tehtävä, että tämä planeetta säilyy. Se on niin kuin ehkä niin. minun... Niin kuin, Näkökulma. Syön lihaa edelleen, vaikka ei varmaan pitäisi muuta, mutta tätähän tämä on. Onko jotain mainittavaa sähkö-VS-polttomoottori, jos ihan autoista puhutaan niiden? Mm. Te... Miten se näyttäytyy sulle? No sehän on, no eihän kaikki voi ajaa sähköautolla, koska asutaan kaukana tai niin kuin, eh, niitä latauspisteitäkään niitä alkaa olla, mutta ei ole kaikille. Ja Ke, jos nyt ollaan realistisia, niin kellä perheellä on niin halua tai aikaa latailla tunteja sitä sähköautoa jossakin köyliön nurkilla. Että se, kyllähän niin kuin polttomoottoriauto on silleen vaivaton vaihtoehto vielä, niin kuin jos ajatellaan perheellistä. Niin. Että minun seuraava auto hy, hyvin suurella todennäköisyydellä on jonkun sortin hybridi, mutta en tiedä sitten. Ja Suomessa sähkön hinnat on sellaisia, että se on ihan kannattavaa. Onko se paljon halvempaa siis sähköautolla no, kyllähän se niinku, sanotaan nykyisillä hybrideillä niin ajaa jo heittämällä niinku 50 kilometriä pelkällä sähköllä. Niin. Kyllä se työmatka jo tuohon niinku kaupunkiajeluun riittää ihan täysiä, mutta sitten sillä voi kuitenkin lähteä vaikka Lappiin. Niin. Että sitten tankkaa pensaa tai, tai niinku latailee sitä autoa, miten haluaakaan, mutta tota, niin, kyllä plugin hybridi olisi niinku itselle vaihtoehto. Joo. Ja sanoisinko, että ehkä jos asuu Uudenmaan alueella, niin kyllä sähköauto on jo ihan varten otettava vaihtoehto. Minkä takia täällä on puolet pienempi toi töpselistä tuleva virran? Onko se tiedä. teho vai mikä se sana on? Niin, siis niinku voltteja on vähemmän, tai onko täällä 110 kai? Tai jotain jotain tuolla. semmoista. Joo, niin niin. on 230. En tiedä. Se on varmaan siis joku tuota jääne joltakin entisiltä ajolta, Ehkä sen infra uusiminen sitten maksaisi niin paljon. Niin, kun, ei, ei, täällähän on, käytetään noita tuumia ja niin, Imperiaalisia yksiköitä. Niin, kyllä. Ei, mutta he on tyytyväisiä siihen. Mulla siis töissä oli just tätä, kun itse on Euroopasta, niin on metrisysteemi ja sitten etitään jotakin 10-14 osaa tuuman pulttia, niin kyllä ärsyttää. Se on aika monimutkaista Suomesta tulleena Juu. sitä tuumahommaa ruveta säätämään. Onneksi on hyvät kollegat täällä, joiden kanssa on niin helppo tehdä töitä, että kyllä, kyllä, olisi ollut hankalaa, jos ei tota, <laughs> olisi mitään apuja saanut. Niin. Että, että me on tuolla, meillä uusitaan, uusitaan, meidän Longmontin tehasta ja sitä tota niin, tehdään niin tuotannon parannustöitä niin. koko ajan. Eli, eli niinku, käytännössä menee sen tehtaan, se koko layoutti sisältä uusiksi ja lisätäisiin niinku johevammaksi sitä touhua. Niin. Kyllä se niin kuin Suomesta, kun tuut, niin onhan se aika monen haaste, että aletaan tehdä, että meitä on, meidät on niin kuin eri maista on ihmisiä siellä tekemässä ja auttamassa sitä touhua. On ollut, ollut, kyllä sille avartava kokemus, että miten täällä tehdään ja miten täällä on niin kuin asiat eri tavalla kuin meillä Suomessa, vaikka tehdään käytännössä samaa tuotetta. No, kuin, en, en, niin. Siis tota, ensinnäkin, että mikä tehdään? Ja se on Danfoss Power Solutions. Joo. Mitä te valmistatte ja se miksi? Niin, eli se on se. Ja miksi sinut sitten Suomesta tuotiin tänne? Mm, ihan varmaan puhtaasti sen niin työkokemuksen ja niin asiantuntijuuden takia, että kun meillä oli tosi pieni tuotanto silloin, kun minä tulin, että siellä oli muutamat olleet paljon ennen minuakin jo, Joo. Mutta sitten se tota, alkoi se volyymi kasvaa ihan älyttömästi, ja nyt on niinku, se on siis niinku aivan käsittämättömän paljon enemmän kuin ennen. Eli nyt niinku, silloin, kun itse tulin taloon, niin se oli ehkä tuollaista 100 kappaletta vuoteen, vai ehkä vähän päälle, jos sitäkään. Ja tota, Lappeenrannassa? Niin, ja nyt te, viime vuonna se oli pikkusalta 1200 kappaletta vuoteen. Se on kyllä iso kasvu. Oh niin tota, heillä on nyt niinku tavallaan samat haasteet täällä. Niin, ja kun me ollaan se tehty jo, niin tavallaan mitkä ne on ne eväät sitten siihen, siihen niinku tota, että se sujuu johevasti ja saa niinku onnistumaan kaikki, kun se on kuitenkin se on toimintatavoista kiinni, se on siitä, miten ne on ne osastot siellä tehtaan sisällä ja kaikkea tämmöistä, että tavara liikkuu niinku järkevästi siellä. Niin. Paljonko siellä on suunnilleen työntekijöitä siinä Koko... Enpä osaa sanoa yhtään. Mulla on nyt mennyt jotenkin ihan sanotaan tukkaputkella sen projektin kanssa. Että tai että 50 vai 500? Sanotaan, että se on vähän toista sataa varmaan. Joo. Että on se konttoriväkeä on paljon, mutta niin kuin tuotannossa. Niin. niin. Sanoisin, että jotakin päälle sanan jotakin. Sanoit, että ne toimintatavat on erilaisia täällä, mm. niin millä tavalla? No tietenkin, kun tuote on pikkusen erilainen, vaikka sen niin toimintaperiaate on sama, niin se on niistä työkaluista kiinni, se on, se on kiinni niin kuin miten joku. En tiedä minkä verran ymmärrät sähkömoottoreista, mutta jos se näin oli. Melko vähän. No siis autolla turju varmaan lähinnä, eli siinä on roottori, joka pyörii niin kuin tuollaisen kuparikämiin sisällä. Niin. Niin tuota, sen niin roottorin valmistuksen tavat ovat eri ja se mallioi vähän erilainen kuin meillä, että mikä on niin kuin paras tapa tehdä semmoinen ja niin kuin tehokkain samaten sitten Suomessa me ei tehdä staattoreita itse, vaan ne tulee meille muualta. Nämä taas tekee itse staattorit. Ja Onko tuo se, se staattori? Mikä on staattori? Staattori on se, tota, niin, niin, jossa on kuparikäämi. Niin. Eli, eli sen sisällä pyörii magnetoitu roottori ja se sitten... Niin tämä on just mistä mainitsit, niin se on niin, staattori. Niin, Joo. Niin, tota, eli se, he tekee itse staattorit ja se on sitten taas aikaa, niin aikaa vievä työvaihe. Ja se on tosi tarkka, koska jos se staattori ei toimi, niin mikään ei toimi. Niin. Ehkä mä sitä kysyn, että onko nämä kulttuurillisesti toimintatavat, minkälaista se on tulla amerikkalaisen firma Onhan niissä eroa. Tuota, täällä on selkeästi sellainen niin kuin, mm, hierarkia, tarkka niin kuin tämä työyhteisö. Eli jos siellä on tuotannon esimies, niin hänen ohi ei mennä sanomaan jollekin ylemmälle jotain asiaa, vaan se, niin kuin, että siellä on, ne, se on hyvin tarkkaa, niin kuka on pomoja miten, miten niin kun meillä, meillä, on niin kun Suomessa on hirmu paljon rennompi joten niin kun siihen, että tehtaanjohtaja tulee, niin voidaan sanoa huomenna, että jutella niitä näitä. Siellä se on vähän niin ja näin, että auttaako mennä siihen juttelemaan. Että se pitää olla sellaista herrottelua ja muuta koko ajan. Ai ihan sellaista. Siis, niin, se on. Siis sanotaan, että hierarkia on niin kun tarkka. Että jos olet iso johtaja, niin eihän hyvä, että ihmiset uskaltaa niin kun puhuakaan. Niin kuin Amerikassa. Niin. Aika hurjaa. Kun enää mä oon täällä missään tehtäessä Joo, siis se on tota, ystäväni Kimmo Rauma, joka tota, niin on vice president of Editron ja muutti Suomesta nyt tänne Longmonttiin. Niin tota, Kimmo on siellä, <laughs> jos se nyt ihan jumalan arvossa, niin ei paljon puutukaan. Että ei Kimmo toimisto ei astele sieltä, sieltä tuotantokerroksesta kukaan ilman ajanvarausta. Äh, vitsi, joku lääkäri Siis joo, joo, mutta se on ihan hmm. käsittämätöntä, että et ei, ei, Suomessa ole tuollaista. Tietenkinhän se on kohteliasta niin selvittää, että onko tällä henkilöllä aikaa, mutta jos sinulla on hänelle asia, niin sen kun menet ja sanot. Mutta tää, täällä ei mennä niin kuin ohi, että siinä on vastaanottovirkailija, jos se on niin ei ole, ei kulmakonttoriin mitään asiaa. Tulee vähän semmoisia 70-60-luvun kaikuja. Voisiko olla? Voi hyvinkin. Ja se, että niin kuin, kyllähän täällä, niin kuin, täällä on sellaista, niin kuin, tiedätkö, tietyllä tavalla niin kuin vankkaa se niin kuin asia, että ollaan ylpeästi amerikkalaisia ja niin kuin seistään sanojen takana. Ja tämmöistä, niin kuin, miten nyt sanoisin? Hm. Semmoista niin väkevyyttä kaikessa. Että se on, jotenkin tuntuu, että siihen hierarkia on niin osa sitä sellaista, että niin kuin sen pitää olla näin. Niin. Se on ehdotonta. Minkälaista se ihan sitten siellä tehtaalla se perusduunari, niin onko se paljon ja vai amerikkalaista? sekä että. En, en, muuten tiedä, että ö, voisiko jopa olla, että pitääkö olla jotkut kiintiöt. En tiedä. En, en osaa yhtään Nyt on sanoa. pakko sanoa, että en tiedä minäkään. Mutta tota, tuota, Mieti tuota, just kun Colorado on niin pohjoisessa. Että niin. Sekä että. Siellä. Siellä, on, siellä on, kyllä niinku, tota, on, on, jo meidän virma on, Ihan ylpeästi sitä mieltä, että pitää olla diversiteettiä. Kaikki on tervetulleet. Niin, onko muuten tullut tämä diversiteetti, että se on tullut myös tuollaiselle teollisuusalalle siitä on. puhutaan? Ja itse toimitan tota, Suomen alueella työsuojeluvaltuutetun virkaan, niin on noiden asioiden kanssa aika paljonkin tekemisessä. Joo. Ja pitää, pitää olla ja kannustetaan kyllä, että tota, niin meille saa tulla kaikki töihin ja pitääkin tulla. Täällähän on, siis, tai korjaan, siellä on niin huutava työvoimapula. Suomessa? Colorado ei, ei, Longmontissa. Yeah, long tota, ei, ei, vaan niin kuin, kerta kaikkiaan, että joka niin kuin, virman ovessa, että palkataan heti ja muuta. Että, kyllä me ollaan ihan samassa veneessä kuin muutkin, että toivottavasti että saataisiin niinku osaajia paljon meille töihin. Mistä se sun mielestä johtuu? Nyt ei osaa sanoa. Mä oon ollut täällä nyt joitain kuukausia, mutta ei niinku vieläkään ole auvennut. Onko se sitten, että ei, niin kuin, eikö kannata mukamas? Vai, vai mikä siinä voi olla, että, että viekö joku niinku ala niinku ihmisiä, että onko siellä niin paljon parempi palkka tai muu, kyllä käsittääkseni ainakin niinku niin, joka paikassa palkat on ainakin sinne päin. Hmm. Mutta siis niinku ravintolat, niinku ihan, ihan suunnilleen joka ikinen firma, missä on käynyt, niin palkataan heti. Ja me ollaan tietysti, meidän firma on ihan samanlaisia siinä jonossa. Mä tiedän, että korona-aikaan Jenkit ainakin Kaliforniassa sai korotettua työttömyyskorvausta aika pitkä pari Joo, vuotta. On. Ja silloin mä ymmärsin, että se tilanne varmaan oli looginen, mutta mä en tiedä, että mihin se on sit, miksi se on jäänyt, koska se kai laski. Joo, en, siis en todella osaa sanoa. Jännä vaan, mutta kyllä kaivattaisiin, että sinä jos... Tietenkin englanninkielinen, niin tota, olet töitä, vailla Colorado-alueella, niin meille vaan. Se, se, <coughs> tiiän, tässä voi mitä tahansa voi tapahtua. Aina että sinne vaan. Kysyivät, että olisiko halukkuutta muuttaa ehkä tänne. Sinulta? Niin, niin. en osaa sanoa. Tämä on ollut hieno reissu kaikin puolin, mutta tota, olisiko käytännön asioiden kannalta hankalaa, voisi olla. Niin, olisiko. En osaa sanoa vielä, katsotaan katsotaan. Ihan, olin kyllä positiivisesti yllättynyt. Los Angeles näistä paikoista on niin enemmän, enemmän, minun makuun, kuin olen vähän kaupunkilaispoika, mutta tota, niin Longmont on kuitenkin verrattuna aika pieni kyllä. ehkä se Denver sitten olisi sellainen, missä olisi vähän enemmän sykettä. Eikö James Hetfield muuttanut Coloradoon muutama vuosi sitten? Voi hyvinkin olla. Näin mä ymmärsin. Voi hyvinkin olla. Et se ei ole näkynyt, siinä... Ei ole mettä, mehtäporukoissa näkynyt, metsästysporukoissa. No ei ainakaan niille treileille, missä minä kävin, mutta tota, <totataan totataan> tervetuloa, jos <totataan> hyvän aika. miten tuo amerikkalaisen tehdastyöntekijän, tai vaikka sen korkeammankin tason, niin mm? arki ja työ sun mielestä eroaa suomalaisesta vastaavasta? Ja, Lähden siis hyvä. siitä, koska täällä puhutaan, että kun työajat on pidempiä ja pienet mm. lomaat, että se arki voi olla ainakin freelancerille, se on täällä paljon rankempaa. Ja. Mutta miten teidän alalla? No ei mulla niin kuin, ole ainakaan silmiin pistänyt, että tota, kauheasti niin eroa olisi sen, sen kanssa, että ihan vuorossa nämä tekee töitä niin kuin mekin. Ja että käsittääkseni täällä et saa niin kuin sairasloman ajalta palkkaa, vaan se, ne tunnit pitää jotenkin tehdä takaisin. Okei. Se on niin kuin ehkä sellainen niin kuin selkein ero. Ja sitten lomaa ei tai ehkä olla ihan niin paljon kuin meillä, mutta nämä taas sitten saa jotenkin johonkin työaikapankkiin eri tavalla tunteja. Näin no, mäkin on niin, ymmärtänyt, että lomat on paljon pienemmät. joo, mutta näillä on sitten, ja näillähän on enemmän tota, näitä kansallisia näitä vapaapäiviä. Joo. Eli, eli, se, mitä olen niinku on ymmärtänyt, niin mennään aika käsi kuitenkin sitten loppujen lopuksi. Okei. Okay. Joo. Varmaan olen, ole, mutta tota, niinku pintaraapaistuna niin tuntuu siltä, että ei tässä niinku kumpikaan voitattaa tai häviä kauheasti. Että meidän meidän niin kirkollispyhäthän, niin nehän voi sattua vaikka viikonlopulle. Niin ja ne on täällä aina sitten, niinpä niin, se onkin. Eli, eli jos sulla sattuu nyt vaikka itsenäisyyspäivä täällä viikonlopulla, niin sinähän saat maanantain tai vastaavasti perjantain vapaaksi, eikö ole näin? Näin mä oon ymmärtänyt. Niin, niin Joo. tavallaan se on aina niin kuin varma vapaa päivä, kun taas meillähän se ei ole. Onko teillä paljon puhetta terveysvakuutuksista tai tällaista eduista? Öö, töissä. Niin, nimenomaan niille jenkeille? Eipä oikeastaan meidän. Virma, kun on tietysti ihan älyttömän iso, niin se, se niin kuin pitää huolen siitä, että kaikki on kunnossa. Itellä esimerkiksi mulla on rajaton vakuutus täällä, ja se on aika paljon. Firman puolesta? Joo. No tuo on kyllä... Et se on niin kuin, <tiedän, tiedän valitettavasti tapauksia, että sullahan pitää olla niitä vakuutuksia ja muita niin kuin joka ikiseen paikkaan. Anteeksi, puhuitko siis terveysvakuutuksesta vai niin kuin myös ka muustakin? Matka tavaravakuutuksesta. Kun siis sanoit, että rajaton. Terveysvakuutus on niinku rajaton. Ja on täällä niin kultaa kalliimpaa. Joo. Kun tätä mä, tätä. mähän siis maksan terveysvakuutusta. Se, se on itse asiassa, se on ihan hyvä, mutta kyllä se maksaa monta. Mutta eikö sulla pitää olla useampi niitä, että niin kuin eri paikkoihin. Että voitko sinä mennä, niin kuin, jos puhutaan vaikka, että on valkoinen sairaala, sininen sairaala ja vihreä sairaala, niin jos on vaikka sinisen sairaalan vakuutus, niin sua ei viedä valkoiseen tai siihen vihreiseen. Joo, mutta mulla on Kaiserin. Eli se on Joo. se vakuutusyhtiö ja niillä on omat sairaalat. Joo, siis just jotenkin näin, että tota, niin, niin kohan nyt koitin niillä vähäina, just mutta, että se on just niin kuin, näin. Se, niin kuin, että se, tuossa vieressä on toisen firman sairaala, mutta ei, eikö nyt lähetään kaiserille, että heilahtaa. Niin. Ju, siis just näin. Tämä tota oli hauska, koska musta toi ei edes kuulostanut kummalliselta, mutta kyllähän se Suomesta käsin kuulostaa. Et se on ihan totta, kun mä oon näköjään tottunut siihen. Joo, että kaiserilla on isot, isoja sairaaloja mm. täällä. Niin. Joo, se on jännä kyllä, että ei niin Tiesin itse siitä, mutta ajattelepa, että tuut niin täysin ulkopuolisena tänne ja jotain käykin Niin Että ambulanssi tulee hakemaan sairaalan vieressä, mutta ukko kyytiin ja ei kun toiseen Sinne vihreään niin. sairaalaan niin. Tuo on kyllä totta että ei se niin kuin, se ei, Kyllä ei Helsingissä, niin jos on meillähän vieressä joku, joku tapahtuma, niin ei lähdetä viemään muuta <ties> to, to, Niin totta Siis t tällaisia asioita mä pohdin, kun teillä on niitä amerikkalaisia työntekijöitä siellä, niin täällähän totta kai saa, voi saada jopa korkeampaa palkkaa, no. ehkä saat sen terveysvakuutuksen, mutta täällä pitäisi sitä mahdollisesti terveysvakuutusta maksaa, mutta sitten sun, sun pitää lasten ä, yliopistomaksuihin ruveta säästämään Joo. ja omaa eläkerahaa. Joo. Ja tuntuu, että tulee kaikenlaista ja kaikenlaista, mitä pitää siitä palkasta sitten mennä. Niin onko tämmöisistä asioista puhuttu? Joo. Se on aika paljon monimutkaisempaa. Suomessa, kun no. maksat verot, niin kaiken saat sitten. Mulla ei, niin kuin, kuin en niin paljon ole niiden työläisten kanssa puhunut, eikä sille ole tullut itse asiassa, varmaan pitäisikin kysyä niistä sopimuksista, että miten ne meidän eroaa, mutta virman käytäntö on, että tarjotaan niin kuin, äh, myöskin sitten etuja palkan päälle, että mitä ne ikinä onkaan. Että Joo. On varmaan eri edut Suomessa kuin täällä on, mutta, mutta, mutta olettaisin, että tota, yhtä lailla hyvät ne on kuin Suomessakin. Et eihän meillä Suomessa tarvitse olla samanlaisia etuuksia kuin täällä. Ei, ei tarvitse, kun ne tulee että tota, jotenkin valtion puolesta. Tuntuu, että, tuntuu, että tota niin, ainakin työntekijät ovat olleet tyytyväisiä, sanotaan näin, mitä on jututtanut, mutta eihän tota, pitäisi ehkä HR kanssa keskustella, että minkälaiset on ne, on ne, sitten ne niin. siellä. Tuota, tuota, kun mulla oli joku semmoinen ennakkopelko, että täällä kaikki joutuu tekemään hirmu paljon enemmän töitä ja kaikki on stressaavampaa, mutta tuohan on kiva, että se meininki ei ole Joo. niin Eri. No, mutta edelleen meillä, meillä niin arvot on sellaiset, että ä, pitää tarjota kaikille samaa. Niin. Kuulostaa tosi pohjoismaiselta ja hyvältä. No se on varmaan yksi maailman isoimmista niinku perheyrityksistä. niin. Klausenin suvun tota, niin, kruunun jalokivi. Mutta alkaa olemaan lähemmäs 10 miljardia euroa liikevaihtoa vuoteen, niin on se aika iso. Oli. No on, sillä saisi melkein Twitteri. Melkein. en tiedä, jos olisi oikein miljardööri, että mitähän sitä elämällä keksi. Että ostaisiko sen Twitterin vai ei? Ehkä en kuin käytä. Niin. Sillä saisi niinku ehkä varmaan sisältöä elämään ihan niinku kirjaimellisesti. Niin miltä se, kun sunkin sisältö on, toi on tosi jännä, sä matkustat niin paljon, mutta miltä tämä amerikkalainen Miltä tämä Amerikka on vaikuttanut, kun sä oot nyt oikeasti muutaman kuukauden asunut? No kyllä, kyllähän tämä niinku tota, mulla on vähän silleen, että koti on siellä, missä itse on. Ja täällä on ihmiset tosi mukavia. Öö, kallistahan täällä on, jos verrataan, niin että ei täällä niin kuin, minäkin asun hotellissa, niin mulla ei ole keittiötä. jos käyt joka ilta ulkona syömässä, niin se on 20-30 euroa helposti. Ihan melkein mihin vaan pizza ja joku tota juotava siihen päälle, niin se ei kyllä 20 lähde niin mitenkään. Joo. Laske, että jos olet vaikka 40 päivää täällä ja 20 päivä pelkkää ruokaa, niin se on 800 selällä. Ja dollari on melkein yksi yhteen euron kanssa. Niin tavallaan voi tulla yllätyksenä monille. Sitten tietenkin autot, asuminen ja kaikki tuommoinen, niin tämä, ei ole halpa paikka. Joo. Los Angelesin ruuhkat tuli Tiesin niistä, mutta se silti yllätti, että tota, niin, niin, se ei vaan niinku liiku mihinkään. Viisi kaistaa on niinku autoja täynnä ja ei, ei vaan mene mihinkään. Et Suomessa niin siellä on kaksi kaistaa ja kehä kolmonen on aina neljä aikaa ihan tukossa. Niin melkein kannattaisi tulla tänne opettelemaan vähän. Kyllä. Se kuitenkin niinku toimii. Öö. Siis anteeksi, mikä toimii? että liikenne... Niin kuin se, että siis tämä vetoketjuefekti, että liitytään liikenteeseen ja se, ei, niinku, se ei ruuhkaudu tavallaan siitä syystä, että ei niinku, saada pidettyä sitä jouhevan asti niinku, liikettä, vaan sitä on vaan niin paljon sitä kulkijaa siellä, että se ei niinku, etene, se niin. voi edetä. Et Helsingissä se tuppaa olemaan, että joku siellä aina vähän sooloilee ja sit se on tukossa koko, koko tuota, niin, kehäkolmosen sisään Joo, kun monet kysyy, että no minkälaista täällä on ajaa, tai monet ja monet, mutta jotkut, niin minun kokemus, että täällä on, vaikka täällä on hirveästi liikennettä, niin se on kyllä hyvin loogista. Ja mun mielestä täällä ihan hyvin annetaan tilaa. Joo. Toki semmoisia ässiä ja semmoisia erikoistyyppejä mahtuu, mutta kyllä täällä ihan... Joo. Täällä on Vai eri... mitä sä oot mieltä? Ole, siis nimenomaan just noin. Ja täällä on erinomaiset opasteet. Okei. Okay. Siis todella hyvät opasteet, että... 31 b otat alas ja lähet siitä tota, kohti vaikka Santa Monica. Niin. Että pelaa hyvin, siis todella loistavasti. Kun täällä on sekä tiessä että on sitten niin kuin, tuota, niissä tauluissa. Sitten tota, niin, niin, ö, se, että saat kääntyä oikealle, vaikka valo punaan. Niin. Toimii siis, kaikkialla pitäisi olla sama. Ihan kaikkialla, mutta kun ei vaan ole. Et Aasiassahan saat myös. Joo. Sitten niin kuin Euroopassa niin ei mitään asiaa. Mikähän siinä on, miksi en ne tiedä. ei halua? tosi ärsyttävää. se toimii siis niin mahdottoman hyvin. Mm. Sitten tota, niin, mitä olet mieltä nopeusrajoituksista, kun ne on, tuntuu enemmän olevan sellaisia niin kuin, suuntaviivoja kuin <laughs> rajoituksia, että tota, itse ajoin, itte ajoin tota, niin, 76 5 alueella, niin jengi pyyhki vasemmalta ja oikealta ohi, että pölinä kävi. Niin. No ensinnäkin se outoa, kun niitä nopeusrajoituskylttejä ei täällä paljon näy. Joo. Mä en niin kuin, me enää nähdä niitä mistään, mutta mä käytän Google Mapsia, niin siinä näkyy aina se. Niin Kyllä se mun, mä oon näköjään tottunut siihen, että liikenteen rytmin mukaan ajetaan. Tiesitkö, ainakin Coloradossa on näin, että siis jos ajat liikenteen mukana, niin sinulle ei voida antaa sakkoja. No onpas Siis hyvä. ihan totta, mä, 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 mä että sain tällaisen niin kuin tietopaketin liikenteestä, että mm. sitten tiedäthän tämän. Niin siinä, on, siinä oli just tämä oikealle, saat kääntyä aina, en olisi tiennyt niin kuin, jos ei kaveri sanonut, sitten just se, että sinua ei voi sakottaa, jos olet ajanut liikenteen mukana ylinopeutta. No tuo on hauska. Eikö se ole oikealle ihan tarkista itsellekin? eikö siinä pidä pysähtyä? Että se on niinku stop-kyltti ja sitten oikealle. Joo, tuo pitää muuten tarkistaa, näin mä teen. Mutta siis jotenkin näin se on. Niin. Ja sitten on tota niin, että me otettaisiin tässä nyt sen päiväiset liiskat, eli humalat. Niin. Mutta jos ajat liikennesääntöjen mukaan kotia, etkä niin törttöille, niin poliisi ei niin periaatteessa saa pysäyttää sinua, ellei epäile jostakin. Koloraadassa, tai varmaan niin, missä vaan. Niin, no ainakin Koloraadassa niin. on näin. Eli jos ajat niin kuin nätisti, vaikka olisit niin kuin puolentoista promille humalassa, niin poliisi ei niin kuin tavallaan perusteettomasti saa pysäyttää sinua. Ihan okay. käsittämätön tilanne, niin kuin Suomessa niitä päivää, että katsotaanpa paperit ja puhalatko tuo. Niin. On täällä <coughs> joskus ratsioita. Siis joo joo, mutta... Semmoisia on, että, niin kuin, ja niin. Jotenkin se on... Täällä on kai no, kun meille se ero Suomeen niin kuin merkittävän taitaa olla se, että kun täällä ei niin kuin ole joka miehen oikeukseen tätä. Täällä on perustuslailliset oikeudet. Totta. Että se niin kuin sinun auto ja sinun niin kuin maa ja kaikki nämä niin omistukset, niin aika vahvat pitää olla perusteet, että niin kuin menee edes poliisi sinne. Totta. Niin täällä jostain tää luin, että esimerkiksi jos kodittomilla on täällä noita telttoja tai Joo. mitä niillä on, että poliisi, että se on niinku heidän omaisuutta, että siinä on joku, että niitä ei saa Juu. sillä tavalla ottaa. No mä en ole nyt ihan varma, että tämä on tämmöistä spekulaatiota. Sitten oli tämmöinen, että tota, sinulla on kesämökki, niin. mutta et ole käynyt siellä, sanotaan nyt vaikka vuoteen Joo. tai kahteen. No sitten menet sinne ja tota, niin, katsot, että jokupa pa asuukin siellä. No sinähän soitat poliisit sinne. Niin. Poliisi ei voi tehdä mitään. He kun olleet siellä tietyn ajanjakson yli, niin heilläpä onkin oikeudet. Ja jos sinä et ole kahteen vuoteen käynyt, niin heillä saattaa olla oikeus vaatia sitä itselleen. Ja, joo, siis ihan käsittämätöntä. Kuulin tämänkin tuota töissä, töissä yhdeltä insinööriltä, että tota, niin, niin, sinun niin kuin omistus et, hemmetti ei muista nyt sitä aikamäärää, mutta et, siis ihan oikeasti, että sinä et niin kuin voi, voit tota niin kuin, että ainakin jos se on ollut pitempää kuin viikon, niin. jotenkin näin, niin sitten siinä kohtaa heillä on jo oikeudet, että täällä, tai ainakin Koloraidossa, niin tunkelijat saa ampua. No niin. <laughs> mutta et jos se on, niin kuin, muistaakseni oliko niin kuin enemmän kuin seitsemän päivää tai jotenkin tälleen ollut siellä, niin heilläpä onkin oikeudet ja et saa enää tehdä sitä. Ja sitten pitäisi ottaa poliisi sinne. Ja siinäkin on vielä se, että niin kuin, he, he ei saa samanlaista tuomiota niin kuin tunkeilusta kuin olisivat saaneet aiemmin. Tosi outo. Niin Aikamoinen systeemi. No, mutta se on just tätä niin kuin, perustuslailliset oikeudet yli kaiken muun. Joo, Miltä se on vaikutta, vaikuttanut? Tuo, siellä Koloradasissa on varmaan kodittomia ja köyhyyttä ja tällaista. Juu. Miltä se... Tämä on silleen niin kuin suurten kontrastien maa. Lähdetään vaikka täältä näin. Niin täällä on just, että mulla on hirvittävä niin kuin onni saada asua hyvissä hotelleissa ja tälleen. Niin kuin ihan no, sattumaltakin, että nyt esimerkiksi tuo Hilton sattuu olemaan sen asiakkaan saitin äh, niin ihan naapurissa, joten se on ja se on järkevin. Äh, et sitten niin kuin, voin sanoa, että siellä ei, siellä ei sellaista niin kuin, äh, laitapuolen kulkia kauheasti näe, mutta menet siitä niin kuin sata metriä tai yhden kortteli eteenpäin, niin ihminen nukkuu kadulla ja toinen vetää kräkkiä siinä ja sen jatsailee niin kuin, niin, niin. Et, ja koko omaisuus on niissä legendaarisissa ostoskärreissä. Mm. Se on ihan, ihan samanlaista on tuossa Coloradossa tota siinä hotellissa, missä asun, niin tuota, hirveän hienoja autoja ja kaikkea siinä pihalla ja muuta. Ja on tämmöistä niin kun, tasaista kulkukäytävää ja sametin pehmeää nurmikkoa. Mutta sitten siinä on niin kuin silta, mikä näkyy ikkunasta ja sen sillä alla asuu yksi Tuota, niin, niin laitapuolen kulkija. Hän koko omaisuus oli niin kahdessa ostoskerrissä. Niin mit, mit, mitä me ollaan nyt tämmöistä tausta mieltä? No, sanotaan näin, että ei ole Suomen sosiaalijärjestelmää täällä. Niin. Että en tiedä, mikä, mikä sitten niin ihmisen... Kun täällähän jos sulla menee niin luotot, niin et ole mitään. Niin. Ehkä se on parantunut vähän se tilanne, mutta tuota, kun sulla ei ole mitään. Et saa niin puhelinta, et saa asuntoa, et saa mitään. Ja se on todella niin, että kukaan ei auta siinä kohtaa, ellei ole sitten ehkä veteraani. En tiedä, olisiko heillä. Joku. On, on täällä joku semmoinen sosiaalijärjestelmä, koska täällä on niin kuin Social Security, mutta ja johon. food stamps on ruoka tämmöisiä mutta se en tiedä miten. Niin. stamps on jännä, että se, se enemmän niin haiskahtaisi mun mielestä niin tietyn tyyppiselle kommunismille, niin Kuubassa Kuupassa on, Heillä Heillähän on tämmöinen. Niin en, en, tiedä. Niin. On, en tiedä, onko enää, mutta ennen oli ainakin tämmöinen, että jokainen saa tämmöisen niin hyödykepassin tai jonkun. Joo. Ja sillä saa niin kuin riisiä ja sillä saa viljaa ja kaikkea tätä näin. Et se ei ole niin kuin rahaa, vaan se on se. Joo, hyödykeä. ei, ei tämäkään ole. Niin, eli, eli, mutta siis tuohan on tuohan mun mielestä niinku jännä, että kun tämä on kuitenkin aina ollut niinku 80-luvulla etenkin niinku kommunismia vastaan ja kaikkea ja tätä. Ja tuntuu, että ja... vieläkin paljon. Niin niin. niin, niin sitten kuitenkin heillä on tämmöiset kupongit, mitkä niinku, niin. on mun mielestä tietyn tyyppistä kommunismia. On, se, ja, se, ja ei... oikein tuo termihan kuulostaa hyvin kommunistiselta. Mutta tota... Öö, Tämän maan niin kuin lainsäädäntö on kai sellainen, että se niin kuin luo öö, niin kuin sellaisen mahdollisuuden sille niin kuin äärimmäiselle köyhyydellekin. Että niin. löytyy niitä välinpotojia ja väkisinkin, kellä ei ole niin kuin mitään. Vaikea sanoa. Säälihän se on. Niin. Tuntuu, että ei sitä poliittista tahtoa ja sellaista oikein löydy tätä asiaa. Niin. No, sinä tänään Hesarista se Los Angeles-jutu? En, mitäs? Nyt on tota, öö, heinäkuun viimeinen päivä, kun tämä tulee vähän myöhemmin. Juh. Eikö siinä oli vaan siis toimittaja oikein värikkäästi haukku Los Angelesin? Se oli, oikein, eh. se oli niin värikkäästi kirjoitettu, se oli niinku tosi viihdyttävä juttu. Hemmetti, halua. on tota, niin, Täällä on varmasti niinku paljon huonoa, mutta on kyllä... Mun mielestä paljon hyvääkin. Tämä on niin. hirveän mielenkiintoinen paikka. Uskoisin, että tämä on vähän sellainen kiiltokuva niin kuin kaupunki. Että niin. pitää olla ehdottomasti jotain ja olla oikeassa piireessä, että niin olet mitään. Niin. Miten sulla on esimerkiksi työt, niin, niin, niin onko helppo saada? Äh, itse asiassa on. Työn haku on tehty helpoksi näyttelijöille Los niin. Et Saako niitä, niin... Mm. Niin tuohon kysymykseen, että ei ole helppo saada, mutta tuota täällä on näyttelijöille niin muutamat semmoiset nettisaitit, mitkä aika halpoja, sitten mä niihin rooleihin haen joka päivä ja sitten mulle tulee agentilta mm. kerran pari kuussa jotain sitten isompia ihan tv-sarkoja. Onko tämä agentti jonkun agentuurin niin kuin ihminen, eli on vaikka niin kuin ohjelmatoimisto, joka sitten... Se on siis ihan yksi, Viktor no. Kruglov on sen nimi. Sen, mutta se firma nimi on Victor Kruglov and Associates, ja sillä on ollut aikoinaan työntekijöitä, ja. mutta nyt se on yksi semmoinen varmaan 70 plus semmoinen mies. olisi kyllä hienoa, näytellä jossakin. jossakin mäkin tota, niin, mä olin jossain listoilla, mutta kun eihän mulla sellaista niin kuin aitoa mahdollisuutta olisi ikinä ollut tulla tänne. Siis muun mm. muassa Guardian of Galaxy 2 oli jotakin vartijan tota, niin, rooleja no niin. mutta eihän mulla ollut mitään mahdollisuutta silloin tulla tänne. Että tota, niin, pitäisi ehkä listautua uudestaan. Sä mä voin näyttää tuli. ne saitit. Ei, siis... no sitten tota, täällä on kuitenkin kuin... Niin kun... No mä sanoin nyt ne saitit tässä mm. joku, eli se on castingnetworks.com ja actorsaccess.com. Noita kahta mm. mä käytän päivittäin. Sitten noi avustajahommat, niin ne tulee vähän eri kautta. Noistakin voi tulla ja mm. sit ne tulee tuon central castingin kautta tulee paljon. Mutta noita mä klikkailen päivittäin, mm. niin. Ei mitään, siis tota, täällä oli kuitenkin niin just vaikka mainoksista tai avustajan paikoistakin, niin se on jotain 400 päivää, että heilahtaa. Joo, mainoksista voi saada mm. kyllä. Joo. Se, niin kuin, se silleen niin rupesi itse miettimään, että paljonko täällä niitä pitäisi pystyä tekemään, että olisi aito mahdollisuus tulla toimeen, niin kyllähän se aika paljon kuitenkin on. No sit vaan, tota, mäkin korona-aikaan puoli vuotta ajoin, tota, tai vähän yli puoli vuotta, ää, ruokaa, koska... Että sit vaan varaa suunnitelma siihen. Ja. Joo, joo, joo. Ei se, siis eihän se poissuljettu ole tietenkään, että tota, niin, että elämäntilanne on sellainen, että nyt ehkä voisi harkitakin. Niin. Siis täällä on tehty näyttelijän töiden haku on kyllä tehty helpoksi. Mm. Että jos jaksaa noita klikkailla ja sitten tekee omia projekteja ja tutustuu, niin täällä kuvataan niin paljon mainoksia ja india ja pikkutuotantoja, mistä siis maksetaan ihan rahaa. Niin mä teen kolmisen koeesiintymistä per viikko, joo. niin self-tapeja nykyään korona-aika, että itse tehdään tai me teen täällä mm. studiossa, maksan tänne. Niin sitten mä teen niitä melkein joka päivä jonkun ja mä ehkä buukkaan joka viidennentoista, Joo. Joka te... 15-20. kahdeskymmenes. Sitähän tämä ala on, ei siitä pääse mihinkään. Että se, mulle se self tekeminen on ihan kauheeta. Jotenkin ei niinku, tuntuu, että se ei niinku, että tota, aina jonkun pitää olla kuvaamassa tai sitten pitää viritellä puhelin tai joku siihen. Ja, ja. ja se, se, kyllä mä tiedän, mullakin on toi tunne. Sen takia mä käynkin täällä paikassa vaikka kotonakin, kun täällä on toi mm. lukija ja sit noi tausta. Niin, mutta mä tiedän ton tunteen, mutta mä oon lähestynyt silleen, että se on osa, tämä on mun työtä. Ja työn hakeminen on sitä. Sitten välillä pääsee aina Setti huutamaan venäläisellä aksentilla jotakin. Niin, varmaan tulee sulle jotenkin niin kuin sille itsestäänselvyytenä, jos näin voidaan sanoa, että tota, sä oot aina joku, joku tota, niin, vähän eurooppalaisempi. Joo joo, kato kun mulla on aksentti, niin mä oon aina joku ulkomaalainen. Mä osaan tehdä eri maiden aksentteja, mutta enää mä jenkistä menee todellakaan. Niin, se, joo, itse kanssa niin kuin, tota, mietin, että se olisi varmaan se oma osa sitten sitä, että tekisi niitä. Mutta eihän se huonoa. Ei, jos töitä on. Tämä on tilanne, voimme, mä... Tämä on tilanne, että me jenkistä menee no, vielä nöki, tai ruudussa, ikinä. Ruudussa pyörii Suomen tulli rikosten jäljille, jossa minä olen venäläismies kakkona. <haha> no niin, minäkin olen ollut useassa, usean roolin tehnyt, missä on joku numero. <haha> niin, eikö niin, se ei edes tarvi nimeä, että kyllä venäläismies kakkona riittää. Kyllä, joo joo. Mä muuten, yksi semmoinen, mikä on ruvennut toistumaan, niin mä löysin mun tyypin, niin mä oon tuo sleazy foreign landlord – Melko, se on ehkä tuo tukka ja parta. Joo, mikä sitten usein ahdistelee jollain tavalla sitä päähenkilöä, joka on joku nuorempi la, nainen. Eli inhottava ulkomaalainen Näitä Tämä on niinku tämä mun tyyppi nykyään. Pitäisi joskus oikein koittaa, että mihin lokeroista sitä lankaa, mutta epäilisin, että suht sama. Se, joo, mulla se menee siihen Itä-Eurooppaan. Jos olisi sitten sellainen vaaleampi, niin sitten voisi olla tätä Skandinaavia-osastoa. Mm. Joo, ei tää, sulla on vielä tummempi tukka kuin minulla, mutta jostain syystä se tuntuu olevan. Joo. Se, se osa, mitä niinku herkästi tarjotaan, tai sitten on joku tällainen tota, slaavilainen rosvo tai... tai niin. niinku, joku, tämmönen. siis aina se on joku, jo, kuitenkin joku negatiivinen. Niin mitenkä tuota, jo, kuitenkin aina joku negatiivinen. Tuo oli hyvin sanottu, koska toi on mullakin kyllä monesti. Ei ne, ei itä-eurooppalaiset näissä amerikkalaisissa sarjoissa mukavia. Olikohan meni vakavaa sakkia sitten tuu. Kuitenkin aina joku negatiivinen. Niin, mutta sullahan on siis näyttelijän ura tai toiminta, tai Suomessa, minkälaista se on? No sivutoimista, kun ei oikeasti ollut oikea aikaa eikä mahdollisuuttakaan, mutta tuota, teen aina kun kerkeen. Nyt en ole, tänä vuonna en ole tehnyt mitään. Että nyt seuraava viimeinen työ, mikä nyt tulee pihalle, on kikka-elokuva. Se piti olla helmikuussa se ensi ilta, mutta tota, se nyt siirrettiinkö lokakuulle varmaan. Pitäisi luuntata, mutta muistaakseni lokakuun lopulle, koska se nyt meni sitten se ensiltä. Sitä ootan, on, on kyllä kikkafani ja meillä, meillä, töissä Lappeenrannassa soitetaan kikkaa joka perjantai kello 12. Ennen, jo ennen sun roolia. Joo joo, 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 joo. Ja se tuli, se tuli sitten, mua ärsyttää, koska nythän mä oon ainoastaan niin tosi pienessä roolissa siinä. Niin mikä sä oot siinä? Öö, mä olin tota Kikan turvamies ö, Nivalan Tuiskulan tota, niin, niin katastrofaalisessa tota, ö, tai katastrofaalisella keikalla, niin. joka sitten äiti niin mella mellakaksi asti. Joo. Niin tota, minä ja ystäväni Antti sitten tota, käytiin tekemässä turva, turvamiehen roolit siihen, siihen otokseen, mutta kun oli tarjolla enemmän, mutta kun just silloin en ollut Suomessa, ja sitten mä niinku hylkäsin koko homma, että en mene, sitten me ollenkaan. Niin olisi tarjolla ollut isompi rooli. E, niin. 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 tota, ja, ja, sitten oltiin tota, ystäväni Jessen kanssa tallilla, ja ö, räpläämässä mopoja, ja sitten tuli sähköposti. Siitäkin piti puhua vielä, niin. E, niin, no sekin vielä. Mutta siis tota, niin, räplättiin mopoja, ja sitten tuli sähköposti, että nyt olisi vielä olisi, tota, niinku, paikkaa tarjolla, jos niin. haluaa. Emmin siinä sanoi, että en hitto ollenkaan. Sitten niin kuin Jesse sanoi, kun hän tietää tämän kikkaa siihen niin muuta, niin tota sanoi, että sä niin anna itsellesi ikinä anteeksi, jos et mee, että se on kikka-elokuva, että me tekemään jotain sinne, niin, niin olet ollut mukana. Sitten mä niin kuin mietin, että tottahan tämä on. Ja se oli kyllä hieno keikka, tosi hieno keikka ja mahtavaa, että saa olla mukana. Siis se, sehän tulee olemaan ihan mieletön elokuva. Sara Melleri on ihan mieletön. Mä uskon, joo. Siis aivan. Ja Elena Leveni. Oh. Hei, kun sulla on tämä sisällöntuotanto ja podcastit ja näyttelemispuoli, niin mitkä syyt, miksi sä et siihen heittäydy kokonaan? Mm. En, en sano, että pitäisi, mutta mitkä ne syyt No on? se on ihan puhtaasti oli tuossa tota, niinku, se epävarmuus alalla aiemmin, että piti tietenkin tulla toimeen. Joo. Ja kun oli perhettä, niin eihän sitä uskaltanut sitten, ehkä sitä ajatteli silleen kuin, niinku, nyt on niinku viisampi, että voi niinku, sillä voi tulla toimeen, vaikka et ole niinku niminäyttelijäkään, vaan siis sitähän pitää tehdä sitä self ja olla niinku, tota, niinku, tavoitettavissa ja framilla koko ajan, että saat sitten aina niinku enemmän ja enemmän itse sinne. Kyllä. Tähän se on. Ja voi kun olisin tiennyt tämän aiemmin, koska tykkään tehdä näyttelytöitä niin. ja ylipäätään tehdä kaikkea, mikä liittyy, koska kaikki kiinnostaa. Et tuota, öö, nyt on yksinkertaisesti niin mukava ja mielenkiintoinen työ, että öö, tämä kortti on pakko katsoa loppuun, mutta mulla on kuitenkin tämän työn puitteissa mahdollisuus tehdä myös näyttelijän töitä ihan vapaasti. Niin, se että on antaa tuon tosi niin, erinomaista. Niin, se on niinku se, että enpä olisi uskonut ikinä tämän päivän koittavan, että kyllä pitää niinku työnantajaa kiittää. Että. Toki olen kyllä sitten niin silleen, että jos jotakin tapahtuu, niin ei muuta kuin laukut kasa ja lähdetään, että vaikka Amerikka. Niin. Minkälaista se työnhaku näyttelijänä sulle on Suomessa? Öh, työlästä. Sanotaan se, no se on just tämä self-tapein teko, niin se on kyllä mulle semmoista ihan kauheaa. Ei, ei meinaa saada niin aikaiseksi millään, että pitäisi kyllä niin kuin ottaa itseänsä niskasta kiinni ja kun... Sinä tiedät tämän, mutta joku ehkä siellä ei, niin kuvat pitää päivittää, ne ei saa olla puolta vuotta vanhoja ja sitten bio pitää päivittää ja sitten pitää niin kuin, tota niin, niin, öö, tehdä tota niin, jonkun sortin esittely ja omista töistä. Ja... Tätähän se on, siis niin kuin niin. pitää olla kaikki informaatio tavallaan siitä, mitä olet tehnyt ja saanut aikaiseksi. Ja no, jos on tuttuja... Tota niin kuin, ihmisiä alalla, niin ehkä soitella tai laittaa viestiä, että olisiko mitään. Niin. tähän se on. Ja mitä enemmän sitä tekee, niin sitä enemmän verkostoituu ja sitä enemmän ja helpommin ehkä saat sitten niinku niitä, niitä, niitä tota, ehdotuksia tai osia. Kyllä. Tarjouksia. Ja tehän, tuo on kiva, kun teillä on podcastia sitten kaikenlaisia omia tv-sarjoja tai mitä videoideoita mm. teillä on. Niin ainakin se helpottaa mulle, että mä teen omia juttuja kanssa. Mm. niin mä en koko muiden armoilla puhelimen soittoa. No siis niin. Pitää olla aktiivinen, se on varmaan ehkä se isoin vinkki kaikille, että ole aktiivinen. Niin. Itse niin olen para-aikaa niin todella passiivinen se asian suhteen, se on ehkä vähän väärinkin, mutta ei mahan mitään. Plus Minä en saa tienata täällä mitään. Niin, no sekin vielä. Mutta sullahan on siis kuitenkin hieno työ, mistä sä tykkäät mutta mut mulla ei tavallaan ole semmoista toista, mm. että se on. No eikö sinulla just ole hieno työ, ehkä hienoin työ maailmassa? On, se on sellaista, se on hieno pätkätyö. Ei siis kyllä, totta kai, mutta jokainen keikkaan pitää puukata. Kuse no, mä nimenomaan. me päiväksi tai kahdeksi jonnekin huuta. No kyllähän se siis joo, jos koko ansainta olisi kiinni tästä, niin totta kai olisin niin aktiivinen kuin ikinä. Niin. Se on ihan päiväselvä, mutta tota, niin kuin sanoin, niin Tämä työ on mahdollistanut kaiken, niin kuin, mitä näyttelijänä tai niin kuin, tuo kaikki muu on niin kuin, tarvinnut. Hmm. Ja myös sen niin kuin, turvan, koska korona-aikahan oli todella hankala. Että kaikki peruutu, mitä oli sovittu ja muuta, niin oli kuitenkin toimeentulo turvattu. Joo, totta kai. Se, se luo sellaista niin kuin, selkärankaa kaikelle että onneksi oli. Joo. Joo, mullakin oli se ruoankuskaus. Ehkä kahdeksan kuukautta täällä oli paikat kiinni ja sitten ne alkoi taas avautua. Sitten. Hei, tuota, minä olen soittanut pari keikkaa vie vieraana tai tuuraajana halavatun pappojen kanssa. Mahtavaa! Kun mä oon Iisalmesta. Mahtavaa! N niin teillä on tuota, mutta mikä se teidän mapo <coughs> Viittaat talliimme, sepalus auki garageen. Kyllä. joka, joka Irvinin, Irvinin, erinomaisesta kappaleesta lähti. Joo, siis lapsuuden ystäväni äh, Mikon alias Turskin kanssa tuumatti vaan, että äh, hän hurahti noihin vanhoihin mopoihin ja itse on ollut moottoripyörä ja mopomiehiä aina. Ja tota niin, että meidän pitäisi hankkia talli. No sitten löydettiin semmoinen kämänen kerrostalon autotalli ja sitten ruvettiin vaan tekemään ja, ja tota, hän sitten teki ihan käsittämättömän hienon vanhan tuommoisen 60-lukulaisen soliferin. Ihan oikeasti niin kuin kasasta romua. Pappatunturi? Öö, Vai. Solifer export, eli semmoinen pappatunturin näköinen, mutta se muotoilu on pyöreämpi. Joo. Niin, niin eihän jota... se ole pappatunturi, jos se on solifer. Kun tunturi on se, mm, nyt niin. mä tajusin, että niin. Mutta siis öö, öö, niin kun mallina se on aika samantapainen. Että Joo. Tunturi on tosi paljon kantikkaampi. niin. Mutta joo, niin tota, Yle kävi sieltä tekemässä juttua sitten ja, ja, ja tälleen näin. Ja sitten ää, se alkoi käymään se talli vähän pieneksi meille. Ja tietenkin, kun se oli sellaisen kerrostalon niin kuin autotalli, niin eihän se nyt se toimintaa oikein sovellu. Niin. niin ää, Oliko siellä vessaa? Ei, ei ollut. Niin. No vaan kertoa, että se, oli vähän, se aiheutti vähän tota, tällaisia <laughs> haasteita siihen hommaan. Että, tota, Niin, niin, niin sitten saatiin Öö, Turski tunsi tota, Janin, joka oli hänen kanssa samassa paikassa töissä. Helsingissä. Ää, vai Laperans? Laperans? Niin. Tämä on kaikki Lappeenrannassa. Tota, minulla sitten oli Jesse tuolla omissa töissä. Ja molemmat on tosi innokkaita tota, niin, harrastajia niin mopojen ja moottoripyörien sanalla. Niin, niin, niin löyttiin siitä sitten kaksi jätkää lisää ja vuokrattiin aika uusi tommonen, tommonen tota, niin, hieno talli. Se on tällainen niin palvelupaketti, että siinä on on lämmitystä ja wifiä ja kiinteistöhuoltoa ja kaikkea muuta, niin nyt meillä on semmoinen kodikas, kodikas tuota niin, kakstasonen talli itselle. Ja siellä sitten tota niin, entisöjä ja rakennetaan vanhoja mopoja ja moottoripyöriä. On meillä uudempakin kalustoa, mutta kaikki nyt enemmän tai vähemmän joutuu sitten aina, aina tota niin, muokattavaksi. Jääkö ne, minne ne menee? Öö, ne, yleensä ne myydään, sitten hankitaan lisää. Kaikki, kaikki, on tähän mennessä, mitä on myyntiin laitettu, niin mennyt kyllä kaupaksi. Kiva, että joku vielä arvostaa. No kyllä. Eihän tuommoisia vanhoja pappatuntoreita varmaan ole hirveästi, No ainakin kunta on niin vankka, että kyllä kai se nyt johonkin sitten tyssää, että ei niitä ala enää ole silleen, mutta tota, kyllä nuo sosiaaliset mediat on auttanut ihan älyttömästi, että tota, pelastetaan sitten, niinku. jos jollain on vaikka mökillä joku vanha, vanha raato ja se on jonkun isän, tietkö vanha vanha ja muuta, niin kyllä se meiltä yleensä aika hyvän kodin saa. Kyllä. Onpa kiva. Mikä sun suhde halavatun pappoihin on ollut? Öö, tunnemme niin kuin somen kautta. Joo. Nyt ne, taitaa, ne ei taida enää toimia. Öö, niillä on, enpä tiedä, voi olla, että ei. Että tuusulojärven tunarit on kyllä sellainen, että ne ainakin meidän somea seuraa tosi taajaan. Joo. Että täytyy oltiin tuossa siis... Meillä vielä sanon, en ole varma tästä halunnut papoista, että katon netistä. Pakko sanoa, että en minäkään ihan sata varma. Voi olla niitä porukoita on nimittäin useita. Niin. Mutta tota, oltiin tuossa nyt aiemmin tänä vuonna niin Vesijärvi klassikajamassa ajamassa lahessa. Nites se? Eli Vesijärven ympärillä, jos oli vielä 20-vuotisjuhlavuosi. Eli me tuli siellä niin kuin vanhoja mopoja, niin oliko 403 kappaletta lähössä ja se lähtölaukaus ammuttiin vanhalla mustaruutitykillä. Se on aika juhlava keikka, mutta kyllä tuollaisella mullakin on 72 soliferi itselläni niin pajatat Vesijärven ympäri semmoisen rapiat 100 kilometriä kahdessa on. Ja for those about to rock. <laughs> se, oli, se oli hieno reissu, se oli ihan mahtava. Se tommonen, historic mopolla ajoa, kun se on niin sellaista lepposaa, ei ole kiire mihinkään. Ja mekin siinä ajeltiin ihan älyttömän pitkä letka, tietysti silmän kantamattomia mopoja, niin voit jutella siinä samalla. <coughs> se oli sellaista niin nauruntaa, että että sitä hyvän tuulista tota kesäpäivän viettoa. Ihan mahtavaa. Ihan mieletön. Haluan pappa tässä että pappatuntur pappatunturilla ajo on parasta, mitä ihminen voi tehdä housut jalassa. No he on väärässä, koska se on tietenkin soliferilaaja. <coughs> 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 niin, että siinä on tällainen... Hyvin no ei, On, meillä, meillä on pappatunturikin tallissa, mutta tota, niin, aiemmin vähän personoiduttiin solifer harrasteiksi syystä, että meillä nyt niitä sattuu olemaan. Okei. Okay. Onko jo, jotain, mitä mä en tajunnut vielä kysyä? Joo, <laughs> hyvä kysymys. Ei tota... Jaa, en tiedä. Mutta se Amerikka? Öö, jos se on järkevää ja tuntuu oikealta, niin muuta päästään sitten Guardians of Galaxy vitos. Hitto, se olisi kyllä hieno. Siis täällä olisi kyllä niinku kiva tehdä joku, sehän on tietenkin pienen pojan unelma olla täällä ja niin. saada tehdä näyttelijän töitä. Niin. Siis kelle tahansa, kuka on alasta kiinnostunut tai näin, mutta tota, onko se todellisuutta? Ehkä se on, mutta tänään aion käydä Hollywood Kultin katsomassa ja studiokierroksella. Siitä se lähtee. Kiitos Olli Keituri, että olit vieraana. Minä kiitän. Sydämeni pohjasta, että sain tulla. Tämä oli hienoa. Ja hauska tavata lopulta. Samoin. Kiitos paljon. Kiitos. Moi.